Morjesta! Olemme tänään Hämeenlinnassa Hiihtomaan pelikentällä ja vieressäni on Linnasoftin toiminnanjohtaja Eelis. Terve vaan sinne ruutujen toisellekin puolelle. Elikkäs, voisitko kertoa vähän, että minkälainen tämä Hiihtomaan pelikenttä? No, Hiihtomaan pelikenttä on tämmönen metsämaisemaa, Suomen kaunis metsä, koivumänntymetsä ja talvella luminen ja nyt tälleen keväisin kun on vähän vettä tullut, niin hyvin liukaskin ja kesällä tätä voidaan verrata jopa Amazonin viidakkoon. Sehän on tavallaan hyvä, että on paljon vaihtelua ainakin. Löytyykö täältä rakennettua aluetta? Juu, meiltä löytyy alueen sopimuksen mukaan. Me ei saada tänne rakentaa mitään kiinteitä, eli jos pressurakennelmia, jotka on köytetty puusta puuhun ja pelitiimellyksessä voi suojaa sitten hakea. Okei. Ja onko käsittänyt oikein, että Linnasoftin toiminta perustuu täysin vapaaehtoistoimintaan? Kyllä, meidän toiminta on täysin vapaaehtoisesti, järjestetään harrastajille ilmaisia pelejä. Toki toimintaa saa tukea. Meillä on jäsenmaksu, taisi olla 15 € per vuodessa ja sen saa maksaa jos niin haluaa ja niillä rahoilla sitten kehitetään takana olevaa Hiihtomaan pelialuetta. No miten sitten pelaajat voivat löytää nämä peli-ilmoitukset? Meillä on tosiaan ihan Linnasoftin omat nettisivut, sieltä löytyy pelikalenteri ja nettisivuilla löytyy myös sitten, jos meillä on jotain erikoisempaa peliä, teemapeliä, Vietnam-peliä sun muuta tulossa, niin löytyy sieltä ja Instagramissa on myös informaatiota, että siellä Facebookissa on sitten myös meidän peli-ilmoitukset, että käy seurantaa. Hyvä. Kiitos haastattelusta ja kiitos. Eiköhän lähdetä pelaamaan. Me lähdetään pelaamaan. Täällä pystyy juomaan. Joo, ei täällä vaikka on piikitkin, niin ei täällä silti niinku kauheasti hullutella. Kannata hirveästi. Ja mitä, onko tuolta ylempää näköjään näkee, kun ne ampuu jo? Pitäisikö meidän kiertää oikealta vaan? Kyllä voidaan mennä Henkan kanssa ohi. Meillä menee tarkkari tuolla. Musta kello 12 taisi tippua. Onko Henkka vielä oikealla? No niin, toi mikä pudotti Henkan, niin hän taisi saada sen, ainakin nosti käden ylös. Mun kello 12 lähestyy. Toi oli tuolla ihan oikealla se. Salo! Vihollinen. En muista tarkkaan, että ne oikein sitten tonne. Keskusta on meillä hyvässä hallussa. 3 meitä tässä on 4. Ja osasia oikealla. Oikealta puolelta joku tulee. Kello 10 tulee. Kello 10 vihollinen tässä. Harmaa presso. Ani 3 punaista kello 12. 1 punainen oikealla. Kuuleeko majuri? Hop! Toista. Kierretään majurin kanssa oikealta. Osuu!
Oikealla 2 vihollista perännyt. Ei sieltä pääse no munat turpeeseen. Mata. Joo. Pystytkö sä menee eteenpäin sinne sininen pressio ja sitten kattoo siitä vasemmalta? Ja oikein on niin kuuma, että siihen ei pääse. Onks tuo punainen? Kaukana. Oh. Näetkö sä Max meet? Tässä suoraan meidän vasemmalle sinne laitaan, siellä on yksi. Oikealla yksi. Asumaa! Asumaa! Yksi pois. Jesse vasen puoli. Stop! Kaikki taitaa olla noilla kumpareilla. Majuri yritää vaikuttaa oikealle. Toi puuraja, siitä se ampuu ojan poukama oikealla puolella. Tiet. Majuri on pulassa. Lipas. 2 kello 12. Ja tästä auttaa. Mitä Max näkee? Siinä rannella on yksi. Siinä skarassa enemmän. Pysy hengissä. Yritän kiertää vasemmalta. Sait yhden? Sait yhden vai? En saa. Joo. Ei, Me ehkä niinku päästään näin hyökkää niiden selustaan. Mä yhtään tiedä missä ne punaiset menee, mutta ois ne tullut jo kylkeen. Mikä kello? Mun kello 12. Lipas. Liikkuu vasemmalle. Sait sen Max. Sait se huus osuma. Sama paikka vai? Vähän ylempänä siinä tuskassa. Joo, kuitti. Tuolta, joo. Joo. Yksi pois. Lipas, siinä vielä toinen. Saatko sä tulta? Se pääs liipkuun. Se peräänsä. Stop!